Tähti taivas kirkas, talvi on tullut. Lumisatama on valkoinen. Eva suunnittelee koristavansa joulua. Luokka 1 laulaa ja hymyilee. Joulun taika, kaikki on valmis. Joulu on tulossa, ilo sydämessä. Ystävät yhdessä, täynnä lämpöä ja valoa. Anni, Ujen, Kaisu koristeet tuo. Joulukuusi tähtiä, kirkas se on. Lina ja Nikolas kynttilöitä sytyttävät. Norjan rasan koristeet laittavat. Lumivalo, joulun tunnelma. Joulu on tulossa, ilo sydämessä. Ystävät yhdessä, täynnä lämpöä ja valoa. Alfa ja Jeffrey ripustavat suksia. Jacob ja Tien pelaavat joulupeliä. Kaikki yhdessä, ilo on suuri.